mitä ihmet? Me lopetetaan tää episodi tähän, me poistetaan tää kartta, ja me unohdetaan, että me ikinä pelattiin tätä parkour-karttaa. Jammurist vastausliikoa Taksmartin parissa. Nyt me ollaan takaisin täällä taas Structured Parkourissa, ja tota noin niin kuin te huomasitte, kokki jotain huijas. Mitä sä tolleen vetit? Mitä? Hei, minä afkasin ja mut työnnettiin rehellisesti tosta alaspäin. Ei tää on reilua. Oi, okei. Mutta joka tapauksessa, nyt me jatketaan tätä. Tää on nyt toinen osa, mitä me tehdään todennäköisesti. Ja oi, tipuit sä. Sä sanoit hetki sitten, tai itse viime episodin lopussa, että sä vihaat fenseparkouria. Mä tiedän. Sitä ajatellen. Et voi vitsi. Mä en tiedä, onko sitä... No, katsotaan. Opa, okei. joo, loppuko lyhyen. Joo, mä tiipuin. Okei. Nyt heti alkunäköjään vaikeita parkouria. Katsotaan, mitä tulee käymään tämän kanssa. Joo, mä veikkaan, että tässä presetoidaan ihan hetki. Musta tuntuu, nyt pääsee! Yes. Joo, moikka. Älä mokaa niitä muita. En, sun ei tarvitse päästä tänne. Ei mitään hätää. Yes. Okay. Sä pääsit sinne. Vitsit, sä olit. Katsotaan. Opa, yes, okei. Ja, okei. Okay. Okei. Kaikki hyvin. Joo. sä tiedät sun kohtalon, kun sä tuut tohon. Anteeksi, mut sä tiedät sun kohtalon, kun sä tuut tohon. Sulla on kaksi... Hei, mä yritin! Noniin, okay. Nyt vallaan tasoista. Mä yritin ohittaa sut ja juosta nopeasti toi, mutta ei ihan onnistunut. Joo. Mä ajattelin vain, että lyödä se on, mä ajattelin, että se olisi tosi. Okei, okay, Okei, toi meni sun omaan piikkiin, joo. Mä tunnen pientä syyllisyyttä jo tässä kohtaa. Yes. Ai. Tervetuloa, kiitos. Ei mitään, tervetuloa. Miksei? Okei. Okay. Aha. Okei, okay, joo. Opa, no niin, kiitos. Ai, opa. Just. Mistä sä näit, että siinä on edes lime? Koska sä pompit siinä päällä, ai. Siitä kuuluu blyp. No niin, just joo. Just niin. Okay. Ei, mitäs siinä, huijari? Opa, noin. Älä sä sit huijaa. Ei! Ei mun tarvi. Joo. Mä hetki aikaa ajattelin, että toi on sellainen paikka, missä me ollaan oltu jo, niin mä en tiedä, sit mulla tuli ihme ajatus. Paniikki. Joo, mä ymmärrän. Jep. Niin sitten, joo, mennään. Toi oli nimittäin joku, me oltiin täsmälleen samalla edes jossain kohtaa. Ei. Okei, okay. Säkin tipui. Okei. Okay. Joo. Okei. Mielenkiintoinen. Ei laittaa. Sattuu. Opa. Ops. Okei. Okay. Niin sit, tästä kuulisi niinku mennä tästä kohtaa. Älä nyt! Pääsi sen legitisti ja sit sä tuut ja tänään sit vaan. Ei, come joo, on. Tääkin on. Pääsen. Joo, toi vaatii ehkä vähän tota. Se on 4, ihan normaali. Noin, ei ollut vaikee. Ei ollut edes vaikee. No, ei ollut vaikee, ois nyt ihan hyst. Venttapoliitte. Mä odotan. Mä pääsin. Joo, Arto ihan kohta. Täältä mennään. Ja sitten, nyt on vähän pidempi elytrorata. Miten sä elytrorataan jo pääsit? Tuolta noin, yes! Täällä on pressure plate. Wow, mitä tapahtuu? Minne päin? Miksi? Miks sä teit tolleen? Ei ollut reilu. Mitä sulle kävi? Mitä kävi? Mä selviin ehkä. Katsotaan miten käy. Toivon mukaan et. Vielä ainakin. Ja... Jaksaa. Yes. Ja... Pidikö sä jossain välipysähdyksessä? Ei, en. Ei vitsit, okei. Okay. Tää jatkuu vielä. No joo, ja siis mulla se jatkui silleen, mä olin selkäpäin sitä seuraavaa checkpointtia, joten surullista, mutta okei. Okay. Ehkä mä en huijaa silleen, mä pääsisin tonne kävelleen, mutta ehkä se on huijaamista, joten mä aloitan alusta. On se ehkä ihan vähän. Ei, mulla loppuu vauhti! Ei lopukka! Täydellinen! Miksi se teki sellaisen teleportauksen? Se oli oikeasti, mä olin siis selkäpäin yhtäkkiä. Ei siis, toi kun elytralla mennään, niin semmoinen vinkki, että kannattaa mennä naama niin kuin siihen lentosuuntaan. Niin, Mutku. Okei. Elytras tuli removed. Noniin, jes, mahtavaa. Kaikki hyvin. Sitten mennään taas nuoliin osoittamaan suuntaan ja kannattaa laittaa toi porkkana muuten pois. Mä äsken taas sen kanssa. Jep.
Joo, siis mun mielestä on ihan hyvä, että täällä on nuolia. Koska... On, siis pitää olla selkeä. Paikka on tyhmä arpomaan hirveästi. Jep. Joku verran ehkä joo, mutta ei, ei ihan hirveästi. Mitäs tää mennään? Joo. Ei. Oi, tiput säkin. Okei, okay, checkpointti vaan. Aha, sulla oli siinä checkpointti. Tosi reilu. Mulla oli lähempänä jo. Mulla oli lähempänä tosi checkpointti. Tosi reilu. Okei, okay, no niin. Mihin? Mä lähdin väärään suuntaan. Joku! Joo, ei mi... Sä pääset onneksi siihen samaan checkpointiin. Joo, mutta mä siis menin pois tästä ja hyppäsin uusiksi ja missasin se. Niin tota... Joo, mä näin. Okei, nyt mä pääsin. Sit mennään ja jatketaan. Opa, okei, ei sit jatketakaan ihan ei, samalta. Ei jatketakaan. Okei. Se pitääkin mennä siitä alempaan. Sä olit ihan oikeassa. Opa, noin, okei. Otetaan ihan rauhas nää. Mä luulen, että siinä voi mennä... Tai ei voikaan mennä. The sticky situation. Mitä? Sticky situation. Jop. Ai. Osaatko käyttää tollaista? Eh. Mä menet eka sitten. Really? Joo, kokeile. Noin, hyvä. Ei saa shiftia käyttää. Se on huono, mutta totana, niin, joka tapauksessa just silleen, ei ilma shiftiä, kyllä sä onnistut, toi ei edes ollut vaikea. Joo, mut kun mä joudun vetämään nää... Missasitko sä sen viimeisen? Outo, mä en tajua mikä toi oli. Okei, okay, ihan sama. jos pääsee tänne. niin mä tiedän, että siinä on mahdollisuus päästä myös sinne, mut se ei taida olla se pointti. Pitääks tossa niinku... Joo, okei. Okay. Kyllä sä ois voinut... Hei! No en mä sitä tarvi. Ei! Okay. Tarvinpa! Hei! Pelle! Sieltä pääsee onneksi ylös. Mistä toisen, pääsee? Tästä, sinne. Joo. Et ei tarvi feilejä. Jo. Mulla on 42 feiliä nyt jo. Selkeästi mä käytän niitä enemmän kuin sä, mutta joo, ei se mitään. Etkö, mitä tahti slow falling? Joo, okei. Okay. Pitiks mennä tähän? Musta tuntuu, että ei pitänyt mennä tähän. Joo, ei mitään. Moi vitsi! Eiku, tuo piti mennä! Ei, come on! Miksi sinä, eikö sä seurannut niitä? No kun mä menin siihen, ja sit mä katsoin, että siitä ei pääse mihinkään, ja sit siitä ois päässyt kuitenkin, minne siitä ois päässyt? Ei minnekään, kone. Ei sit pääse, eiku joo, pitää pääse, tulla tänne pääse. Alla. Ei, sorry. Yritin hämätä, okei. Ei, okay. Mä hyväksyn. Paitsi... Mä meen täältä alusta asti. Joo. Voi. Tänne. Tästä. Miten täst... Jos hyppää samaan aikaan, niin mä tajun, miten tuonne pääsi ton liidon pidemmin. Ei, vahinko, mä onneksi pääsin sen. Jes, ei mitään, mä oon ihan eli hengessä. Niin. Siitä ois päässyt tuohon ylemmällekin muuten. Siis mä veikkaan, että hypyn kanssa, joo, oikein hypyn olis... kanssa ois päässyt. Ois päässyt. Tällä... No mut vetelet nyt sitä fense ja tota, tikas parkouria siellä. Ihan rauhassa. Tätä mä en osaa. Se on ikävä se kulmahyppy siihen sisään. Joo, okei, niin, että tohon noin. Älä jaksa! Eikö tätä tohon jos... Siitä oikealla. No niin, mä menen sieltä. Hopaa! Tadaa! Koska mä veikkaan tästä. Niin, mä pääsen tonne. Tohon. Mä en tiedä pääsenkö, mutta katsotaan. Ilma hyppyä ehkä. Noi. Nice. No niin. Toi oli hoita. Missä siksi sä sen silti? Missä siksi sä siis? Mä olin just sanomassa, että tää oli nyt yhtä skillfuli kuin toinen reitti, mutta silti. Tän mä missasin. Siis tää oli tää vaikee. Okei. Nyt mä pääsin. Sä oot ottanut luvattoman monta epäonnistumista tästä. Ja no sit kun sä pääset, niin sä et tue oikeet reittiä. No niin, sit taas siellä, niin arvosti. Miks sulla on Elytra selässä taas vaihteeksi? Mä en tiiä. Saiks, eikö se on toi sininen? Se oli sininen, sen sai siitä. Aja, totta. Miks mulla on se? Tää Elytra pari. Ai, paha. Okei, eli poikipäin. Kaikki ok. Green carpet. Missä on vihreä karpetti? Tuolla. Okei, tää olikin helppo. Ai. Miks mä oon liekeisiä? Hei.
Ei. Hei, jos sä oot liekesi, sä oot kuollu. Sä et oo green carpetilla. Sä oot ihan väärässä paikassa. Ei, kun mä oon alussa. Joo. Feilasin sen. Kato, mäkin voin joskus feilata asioita. Mä en ajatellut, että sä feilaisit koskaan mitään, niin sitä varten. Noniin, tervetuloa. Kiitos. Hyvä, kiitos. Hyvä. Okei, okay. Kaikki hyvin. Op, op. Mitä? Mä pelästyin. Okei, okay. Vitsit. Toi on innoittava nyt, kun palaa. Jep. Mä tuun tästä. Ajot just samaa. Joo. Come on. Okei. Okay. Joo, noni. Noi, okei, mä pääsin sinne kans. Okei, minne me ollaan matkalla? Minne me ollaan matkalla? Ärsyttävä palaminen. Mä en tiedä kumpi palaa, kun säkin otat tamakeen, niin mä en nyt tiedä, no niin. Mä olen, mä menisin lyödä sua kans, mut en mä sit viittinyt. No niin, mene siihen. Lyödä, juu, en mä sua lyönyt. Et ookaan onneksi. No niin, kaikki hyvin, kaikki hyvin. Ai, mä vihaan näitä, mä vaan vihaan näitä. No niin. Okei, mä en hirveästi tykkää näistä, mut kyllä mä sanoin, että mä mieluummin vedän tuollaista ladder parkouriin kuin aita parkouriin. Toisaalta mä mokasin ehkä enemmän sitä aitaa. Kysymys. No se on helpotti. Joo, mutta kysymys on, että mistä? Niin, kai tää riittää ihan hyvin, jos siitä... Ei, älä nyt oo tiellä! Messä siitä. Ei toi liian korkee. Tästä ei osu ehkä pää. Jep, niin se oli paras, se oli paras. Joo, kun siinä osuu muuten kattoon pääni. Niin. Okei, okay. Eli hetkinen, menit sä alimmasta? Ei sillä ole väliä. Mä menin alimmasta. Okei, okay, kaikki hyvin. Okay, mä ootan nää liekit nyt pois. Nää on ihan sikarasittavat. Miks mä menin tohon, kun mun pitäis mennä... Tohon? Kö? Ei. Joo. Noniin liekit. Noni, okei. Okay. Ja opa! Jes, kaikki hyvin. Siis kauan nää liekit kestää mulla? Opa, jep, mä tiedän, ne kestää jo sairaan kauan. Mullakin kesti. Mä pääsin checkpointille. Huh, hyvä, no kaikki niin. Hyvin. Okay. Joo. Siit vaan ympäri. Ai. Hei, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Hetkone. Älä nyt katso, että pääsee. Tommonen ja... Ei, kyllä siitä pääsee. Kato nyt. Mä otan ihan just checkpointin. Ihan just. Tai sitten ei. Pääsee. Nonni, ja sä vielä skippasit niinku suurimman osan. No etsikin. Noni, nyt. Tän takia IKKin. Mitä esiin? Noni, on. Siinä onneksi joku barreri. Joo, siitä ei pääs. Siitä ei pääs. Okay. Hehehe, kokilla melkein yhtä paljon teiliä kuin mulla. Joo, ei ihan vielä hyvää hetkeä. Mut siis sä hyppäsit tästä... Suoraan siihen. Faa! Ko... Wah! Ei! Nyt et koske. Joo, mä en koske. Mä palaan tällä hetkellä. Mä haluaisin vaan päästä... Etene kans kyllä, oot ihan oikeassa. Turhaan me kulutetaan aikaa tällaiseen. Opa, ei! Please sano, että tästä voi mennä vielä. Nyt mä pääsin. Checkpoint. Ei, ota checkpointti! Ihan näitä aita parkourein. Siis mikä tää hyppy on? Mihin tästä pitää mennä? Mistä sä siis hyppäsit tohon? Just siitä slime blogin päältä. Eikö siis tästä? En mä siitä muista. Just tohon. Aja, niin. Tota pitää jatkaa tota. Joo, sit jatketaan. Okei, okay, noniin. Mun ei ois tarkoitu... Miks mä otan damakee tosta? Mä en tiiä. Okei, okay, onneksi täältä pääsee... Mä otan damakee tosta! Loppu nyt! Täältä ei pääse takaisin! Come on! Ei oo reilu! Okei, okay, mä pääsen täältä varmaan. Ai noin vihreitä. Mun ei pidäkään mennä. Joo, ei mitään. Hei! Nyt please! Mut joo, tää palaamista ei saa silti loppumaan niinku... Joo. Näkyvää palaamista, mutta se nyt... Ei voi mitään. Onks mä sokee? Tässä piti mennä tonne päin. Sit vas tonne. Voi viitsi. Joo, mä menen siltä. Okei, okay, checkpointti. Ding. No niin, siellä joku palaa. Ei. Odotan nyt ihan sekka. Tää on ihan sikarasittavaa tää, että tässä on liekit koko ajan. Mä tiedän, älä mene sinne. Sinne ei pääse. Sitten pitää mennä sinne vaan. Mut siis hyvä. Pointti on tässä se, että mehän ei muutenkaan saada Firedamakea. Et sille ei ole periaatteessa väliä, että me otettiin toi pois. Niin. Jep, mut sä menet ihan väärin sitä. Pitääks mun hypätä tästä tonne fenseen päälle? Joo. Tiedätkö sä, että tää piilottaa puolet näkyvyydestä? Tämähän on ihan sikavaikea hyppy. Mut siitä pääsee. No aa, kyllä mä sen usko. Niin jos mäkin on päässyt, niin se voi olla kauhean vaikee. No se on, no niin. Nyt helpottuu. Hei, come on, älä viitti! Ees taas, mennään vaan. Tästä vois tässä olla sen kivan pikakelaus montaken taas vaihteeksi. Hei, sulle ei nyt varaa huudella siellä.
Ei ookaan. Toisaalta tuossa on nyt, toi on epäreilu, että kun sulla tulee moki, niin niistä ei tuu feilejä. Ei! Sä hinkasit itekin tätä miljoona kertaa. No, pari kertaa. Noni. Noni, anneksä sit it palata. Ole nyt ihan hiljaa siellä. Miksi okay. Shifti pelaa? Shifti ei pelaa! Mä vihaan tätä! Mä vihaan tätä peliä. Nyt tuli niinku... Nyt tuli mitto täyteen tätä parkouria. Mä enää niin mä luulen, että siitä. Joo joo! Joo joo! Ai vittu. Ai krai. Miksi? Miks tää hyppää? Hyvä. Ole nyt hyvä. Ihan hiljaa. Noni. Ah. Hyvä. Hyvä. Ah. Nyt hyvä, hetki, vaikuttaa. Odota. Mun on hiki. Ha. Ah. Jos on checkpoint, ota se ennen kuin mä lyön sua. Jos olisit sen tehnyt, niin saisit lähtenyt avaruuteen tosta. Ai ai. Mennäänkö tosta vielä toi, joo. Niin että päästään tähän Tinderispojeen? Ei, mä en voi lopettaa tähän, mulla on paha mieli. Mulla on tosi paha siitä, mieli. Siitä. Ai! Sitten. Hoppa! Yes. Ei, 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 mikä hyppy toi oli! Okei, okay. Hoppa! Joo, mä en siis, tähän on pakko lopettaa. Ei niinku, ei, ei oh. Toimi enää yksikään hyppy. Nyt on niinku... Oi! Mä nauran täältä ja sit mä tipun. Voi elämä! Okei, okei, okei. Sä kuulostit vähän röllillä tossa. Pitää käyttää toi checkpointti ennen kuin tippuu laavaa. Totta muuten, totta muuten. Toi oli tyhmä moka multa. Kiitti kun sanoit. Jep. Toho. Yes! Toho. Yes! Huhu. Yes! Tiedätkö? Mä en jaksa enää! Tästä! Päät tänne mun kanssa, niin voi ei! Uudessa paikassa. Odota. Odota. Ei! Oi. Sinne lähti kokkiin. Nyt tuli valot alat. Sekunti. Noi. Tässä on tää vika close to mesta. Okei, okay, sä oot yksin niinku me... Löysit sä jotain? Ei, kun mä oon menos. Oot sä nyt siin close tossa, to mesta? Joo. Löysin. Look up. Puttoni. Yes. Elävi! Okei, okay, joo, ei. Mä en halu. Tää mappi loppuu tähän. Tästä melkein heti ekalla. Vitsi, sä oot hyvä. Okei, mutta joka tapauksessa. Kerro, mitä ihmettä nyt tapahtuu. Mitä ihmet? Me lopetetaan tää episodi tähän. Me poistetaan tää kartta. Ja me unohdetaan, että me ikinä pelattiin tätä parkour-karttaa. Ei vaan. Voi sanoa jotain ensi kerralla. Yes, hei. Kiva, että katsoit tätä video. Jättäkäähän tykkäys, jos tykkäsitte tästä kitumisesta. Ja joo, me palataan ensi videon parissa. Se on siihen asti. Moi moi. Moikka.